kasvatettiin perunoita, kalakukkoja ja orinoita. Aivan niin kuin nykyään. Elettiin idyllisissä, vetoisissa, ahtaissakin puutalokortteleissa. Oltiin tiivisti tekemissä naapuriston kanssa. Kaikki tiesivät kaiken, mitä naapurissa tapahtui. Kuopio oli hyvää vauhtia toipumassa sota-ajoista ja monenlaista yritteliäisyyttä kaupunkimme piirissä. Oli vanhastaan Almannia, Saastamoisia, Raninia ja uusina työllistäjinä Essilää, Turoa ja Tenaa. Kauppoja oli kaikilla kulmilla. Lihat ostettiin lihakaupasta, sekatavarat sekatavarakaupasta. Siinä yritteliäisyyden ilmapiirissä herrojen torikeskustelussa innostuttiin myös aivan uudesta ajatuksesta. Lions-toiminnasta. Onko se partioaatetta vai mitä? Aloittaminen kuitenkin alkoi Savosta ja Kuopiosta. L.C. Lahden Lions-veljet ja Almanin kauppahuoneen liikemiehet ja heidän suhteensa olivat alkusysäys Kuopion klubin perustamiseen. Perustajan jäseniä olivat ensimmäinen presidentti Ilmari Kokkonen, Eero Haara, Aarre Rautakoski, Timo Tanskanen ja lyöttäytyi siihen sakkiin sitten semmonenkin veikko kuin Mikko Tika. Jo perustamiskokouksessa 35.55 oli mukana 10 jäsentä ja saman tien valittiinkin 10 jäsentä lisää. Kiinnostusta yhteiseksi hyväksi toimimiseen siis on ollut alusta lähtien. Vuonna 1967 klubin presidenttinä oli Eero Haara, sihteerinä Matti Morri. Turussa pidettävää valtakunnan kokoukseen oli valittu Tauno Grön, Eero Haara, Kalle Mustonen, Matti Murri. Sitä en tiedä, miksi tuohon pöytäkirjaotteeseen on oikein raapustettu ruotsiksi jotakin tekstiä. Pitäisihän minun tietysti, kun isän kotona ruotsia puhuttiin, niin ymmärretään, mitä tuossa kirjoitetaan, mutta niin huonoksi on ruotsin kielen täältä mennyt, että en selvää saa. LC Kuopio on vastannut ajan haasteisiin. Se näkyy aktiviteeteista, saavutuksista, voi pitää klubin osuutta, partiolippukunta, leijonatyttöjen ja Kovauksen perustamisen. Maire Rautakoski on hiljattain palkittu Suomen Keilailuliiton timanttineulalla saavutuksistaan ja työstään keilailun hyväksi. Maire ja Aare olivat nimenomaan se Kolauksen sydän, jotka saivat aikaiseksi tämän seuran klubin toimesta. Maire ja Aare ovat minullekin hyvin läheisiä ihmisiä. Sillä vuonna 1982, 27-vuotiaana, varsin nuorena miehen alkuna, saimme vaimoni Kaisun kanssa kutsun Helsinkiin, Finnaarin hienoihin juhliin, aluepäällikkö Paavo Niemisen kutsusta. No tottahan pojankloppiin tuommoisen ongelmapolkuun tarttuu. Helsinki ja Finnaarin juhliin. No yllättäen lentokoneessa huomasimme sitten, että seuraukseen liittyivät Rautakosket ja monta muutakin henkilöä. Ja kuinka ollakaan sitten illan jälkeen, kun juhlat oli vietetty aamulla, muistatko Maire, niin siellä aamiaispöydässä sitten Paavo kysäsi, että me on tuossa vähän Aarre ja muiden kanssa katseltu teidän toilailuja illan aikana Kaisun kanssa tuolla salissa. Ja päädytty siihen, että kiinnostaisiko tuo leijona. Näin alkoi minun leijonatoimintani siis 27-vuotiaana 33 vuotta sitten. Eli varsin nuorena tulin silloin leijonaksi ja sen takia sitä ikää tässä jo klubissa on jonkin verran kertynyt. Kaiken kaikkiaan toiminta on ollut erittäin monipuolista. On järjestetty laskiaistapahtumia, lapsille rekiajeluita, hiihtokilpailuinen. Toiminta ei ole ollut tiukkapuolista. Totista kyllä.
Tästä todisteena ainakin yksi Laskiaismäessä katkaistu kylmijuhla. Mikko Tikkanojalle on ollut paljon hauskoja muistoja vuosien varrelta. Ja ennen kaikkea hänen mieleensä jäi tuo palokuntajuhlat Väinölänniemellä, jotka kokosivat porukkaa niin paljon. Kaupungin halki marssittiin Väinölänniemelle ja tulijoita oli tosiaankin niin paljon, että rahaa ei kaikki sopinut sinne lippukassaan, vaan niitä piti kerätä sitten kasseihin. Ja kukaan ei varmaankaan oikein kirjanpitoa tuostakaan asiasta pitänyt. Mutta näillä rahoilla muun muassa kustannettiin Kuopion kaupunginteatterin esiri. Eli kulttuuritekoja ollaan ollut tekemässä. Klubin leidit järjestivät useana vuotena muotinäytöksiä, joissa veljet saivat pistää parastaan. Pidettiin huolta myös ulkonäöstä, että ollaan kauniita. Niin edelleen. Ja olipa kerran erään tapahtuman juontajana tällainenkin kaveri, joka oli iloinen Mustangistaan, jonka rekisteritunnus muistaakseni oli Apu 1, eli Spede. Tai jotakin sinne päin. Sallitaan pienet virheet tämän ikäiselle jo. Tärkeänä voimavarana on myös ollut taide, musiikki ja luovuus, kuten jo täällä aiemmin mainittiin. Taiteilija Tauno Gröndal suunnitteli joulukortteja ja Lion Glenn on ollut lukuisten juhlatilaisuuksien mielennostattaja. Kantavina voimina ovat olleet muun muassa Erkki Kuvaaja, Lasse Turunen, Jouni Kuronen ja Esko Hartikainen, joista osa tänäkin päivänä täällä siis esiin. Kaikesta tästä näkyy, että ei aina tarvitse mennä kauas, jotta voi auttaa. Lions-ideologian mukaisen auttaminen lähellä on tärkeä periaatteen mukaisesti. Se voi olla varsin konkreettista liikuntarajoitteiselle, pyörätuolifasiliteettien kunnostamista, opiskelija- ja matka-avustuksia veteraanien kuntoutukseen, nuorten auttamista. Monille meistä leijonista klubiveljeys merkitsee juuri tätä. Se on vastaamista ajan tuomiin uusiin haasteisiin, auttamista siellä, missä voi. Mikä on muuttunut 60 vuodessa? Toiminnan alkuvaiheessa klubin kokoukset pidettiin perjantai-iltaisin Atlaksessa. Oli oma retkusiipi, joka lähti Puijonsalmeen tai jäi Linjenkafin Peterin kanssa sinne takahuoneeseen viettämään iltaa. Nykyisin tuollainen toiminta ei saattaisi tulla ollenkaan kyseeseen. Tuo ajankohta kuulostaisi arkeemme huonosti sopivalta. Meistä on tullut paitsi yhä aktiivisempia yhteiskunnan monilla aloilla, mutta samalla liiankin kiireisiä. On yhä haastavampaa sitoutua kaikkeen. Mitä meiltä odotetaan? Myös sosiaalisuutemme on muuttunut. Kohtaamme päivittäin enemmän ihmisiä, valitettavasti pinnallisemmin. Vain moikaten terve, ei ole aikaa tervehtiä, kysyä mitä sinulle kuuluu. Aiemmille leijonavelille saattoi sosiaalinen verkosto ja yhdessä tekeminen olla se tärkein toimintaa motivoiva tekijä. Ehkä tämän päivän leijonalle kaikkein eniten antaa se tunne, että voi vaikka välillisestikin tehdä jotain konkreettista, auttaa oikeasti. Hyvässä porukassa tietysti. Ja sitähän LC Kuopio on. Verkostoituminen ja yhteisöllisyys ovat tämän päivän sanoja. Ne molemmat on helppo löytää Lions-toiminnasta. Entä mistä meidän leijonat tänä päivänä tunnetaan? Kaikilla teoilla, pienilläkin, on seurauksensa. Tekojen ei tarvitse olla suuria, yksittäisenä tekona, yhteen niputettuna. Ne ovat juuri sitä. Joulusinappi, tukkilipun painon arvaus, kuten jo täällä tänä iltana siitäkin asiasta mainittiin, tai rahankeräyspyramidi.
ovat asioita, jotka kaikki tuntevat. Niiden tuotto menee aina suoraan avustuskohteelle, ei raskaan organisaation ylläpitoon. Tämän lisäksi meidät tunnetaan ihmisinä ja ihmisenä olemisen ja elämisen perustaitojen kouluttajia. Esimerkiksi Hookers-valistustilaisuuksissa on saanut ajattelemisen aihetta jo 10 000 alueen nuoret. Näitä tilaisuuksia klubi on aktiivisesti ollut tukemassa. Kasvatuksen ammattilaisia koulutetaan vuorovaikutetaitojen opettamisen Quest-koulutuksissa. Erityinen kiitos tänä syksynä kaikille teille Leijonaveljille siitä avusta, jonka rahallisesti annoitte Hookers-seminaarin tuolla kaupungin teatterissa. Se oli jotakin mieleenpainavaa. Suurin klubimme saavutuksista on satojen ihmisten näön pelastanut aloite perustaa silmäklinikka Ecuadorin Quitoon. Siitäkin on puhuttu, mutta tätä seuraavaa puhetta ette varmaan kaikki ole kuulleet. Tämä ponnistus oli Suomen Lionsliiton ensimmäinen kansainvälinen aktiviteetti, joka on jo mainittu, ja jonka organisoimiseen omistautuu Lion Lasse Turunen. Mutta annetaanpa hänen itsensä kertoa asiasta tarkemmin. Eli oletko hyvä Ilkka nyt ja menet sille nappulaan, niin annetaan Lassen kertoa. Yksi hyvin merkittävä aktiviteetti vuosien varrella liittyy Ecuadoriin. Lasse Turunen, sinä olit tätä aktiviteettia synnyttämässä. Oliko se sillä tavalla, että se lähti tavallaan ihan kahvipöytäkeskustelusta? No näin se tapahtui. Täällä oli Kuopiossa valmistunut erikoistunut silmälääkäri Gaston Leroux, kun oli silmälääkäristä pulaa ja hän tuli minun lankomiehen optikkoliikkeeseen Helsingistä käsin käymään aina kerran tai pari kuukaudessa. Ja hänen unelmansa oli perustaa tänne tämmöinen köyhille, varattomille yleensä tämmöinen silmäklinikka Ecuadorin Quitoon eli pääkaupunkiin. Ja tämä vietiin sitten Esan kanssa meidän klubiin. Se aloitettiin semmoista kahvikeskustelusta, että onko tämä mahdollista näin toteuttaa ja näinpähän se oli. Ja siitä lähdettiin kehittämään sitä ja me saatiin tähän mukaan Suomen Lionsliitto. Ja mä sanon tässä erikoisesti huomioon, kiinnitän siihen, että tämä oli Suomen Lionsliiton ensimmäinen kansainvälinen aktiviteetti. Jokainen leijona Suomessa keräsi 100 markkaa, sen aikaista rahaa. Se oli vuonna 1987 alkoi tämä. Ja sen toiminta alkoi sitten 90-luvun alussa. Mutta valtiovalta tuli toisella mokonolla rahalla mukaan. Eli meillä oli sen ajan rahaa, tai siis nykyajan rahassa sanottuna, meillä oli 1 000 000 euroa käytettävissä sinne. Ja se toimi aikanaan semmoisessa pienessä lastensairaalassa, tai pienessä, mutta sen osastona. Mutta sitten me päätettiin, että me hankimme oman kiinteistön. Ja sitäkin minä olin remontteeraamassa ja tekemässä ja kävin siellä useita kertoja. Muun muassa täällä Suomessa käydessään tämä valtakunnan presidentin puoliso Carmen Calisto de Borja halusi tavata erään näistä aloitteentekijäklubin jäsenistä ja minä satuin menemään tuonne valtakunnan kokoukseen, Leijonien valtakunnan kokoukseen Lahteen ja tapasin hänet ja hän sanoi, että tulkaa meidän vieraksemme Ecuadorin, me pidämme teistä hyvää huolta. No niin, minä sitten pääsin siihen sisäpiirteihin sinne mukaan. Kyllä minulla on siitä mukavat muistot, mutta se mikä oli sitä virallista puolta tässä, niin aina 10 vuotta, jolloin tämä toimii se vieläkin, mutta jolloin se oli Suomen Lionsliiton ja meidän klubin hoidossa, niin siellä käsiteltiin 70 000 potilasta. Ja useat pelastettiin pysyvältä sokeutumiselta. Se on melkoinen määrä. Ja kuitenkin ne kustannukset, mitä siellä oli, niin ne oli aika halpoja per henkilö. Ja kyllä tämä on
Tämä on päässyt unohtumaan aika paljon nykyään, että siitä ei enää paljon puhuta, mutta minä olen sitä mieltä, että tämä edelleenkin kannattaa tulla ilmoittamaan. Minä nyt en halua niin yksityiskohtaisesti kertoa tästä pitempiä tarinoita, mutta niin, että tämmöinen valtaisa työ, sanoisin suorastaan, on tästä tämä silmien hyväksi tehty. Tämä on yksi esimerkki siitä, että kuinka lainostoiminnan kautta saadaan paljon, uskomattoman paljon hyvää aikaa, vaikka tässä tapauksessa homma teki ihan kauheaa keskustelusta. Niin, se yleensä tapahtuu ja monet asiat sattuivat sillä sopivasti päällekkäin. Ja täältähän lähdettiin Kuopiosta jossakin välissä näitä sarveskalvoja sinne, kun ne jäi täällä ylimääräiseksi ja niitä ei voinut enää käyttää. Mutta me saimme luvan, että ne saatamme lähettää ne. Ne menee lentokoneella sitten Ecuadoriin ja siinä meni sitten teleksi perästä, että se on tulossa ja se piti määrätyssä lämpötilassa olla koko ajan, niin siinä sitä olikin aina pakkaamista, että se 14 tuntia kesti lämpimänä. Näin siis Lasse Turunen Laajosarvot ovat yhteisiä humanitaarisia arvoja. Ne kestävät myös tulevaisuudessa. Miltä Kuopio näyttää 60 vuoden kuluttua? Avun tarvitsijoita on varmasti enemmän. Toivottavasti myös auttajia. Tarvitaanko meidän panostamme ehkäpä vetämään sosiaalisen median tukahduttama syrjäytynyt ulos ovesta, kohtaamaan ihminen kasvokkain? Siihen Laion veljet ja puolisot ovat valmiita. Malja, hieno historia. Tästä on hyvä jatkaa tulevaisuudessa. Kiitoksia.